Mukavaa joulukuun ensimmäistä perjantai-päivää. Tämä on viides vaalikassa raportti. Eiliseen, eli joulukuun toiseen päivään mennessä, vaalitilille on tehty yhteensä 500 lahjoitusta. Lahjoitusten kokonaissumma on tällä hetkellä 33 052 euroa. Keskimääräinen lahjoitussumma on nyt 66 euroa ja 10 senttiä. Katsotaan vielä lahjoitusten kokonaissumman kehittyminen raportointijakso kerrallaan. Ensimmäinen viikko 19 983 euroa. Toinen viikko 8 050 euroa. Kolmas viikko 2897 euroa. Neljäs viikko 1105 euroa. Ja viides viikko 1017 euroa. Allekirjoittanut ja vaalitiimi kiittävät kaikkia tähänastisia lahjoittajia. Ja muistetaan, että Timo Soinia voi äänestää ainoastaan Uudellamaalla. Tämän vuoksi perussuomalaiset ovat päättäneet asettaa muihin vaalipiireihin muita ehdokkaita. Esimerkiksi Jussi Halla-ahoa voi äänestää Helsingin vaalipiirissä. Muiden vaalipiirien ehdokkaisiin voit käydä tutustumassa vaikkapa osoitteessa www.perussuomalaiset.fi kautta eduskuntavaalit 2011. Omia henkilökohtaisia äänestysvinkkejäni löytyy vaalisivultani osoitteesta www.hallaaho.com. Seuraava vaalikassa raportti perjantaina 10. päivä joulukuuta tällä samalla kanavalla. Siihen asti näkemiin.